Ajattelin, että sisaret, rakkaat nuoret ja lapset, ja tahdomme jatkaa Jumalan palvelusta hiljentymällä aluksi hiljaiseen rukoukseen. Aloitamme saarnatilaisuuden Jeesuksen nimessä yhteisellä laululla 297. 297. Laulamme Jumalan kunniaksi. Thank you.
Tahdomme pyytää Jumalan siunausta tällekin tilaisuudelle. Vanja veli, hyvä juttu. Дорогой Иисус, благослови нас на чтение Слова. Дай Валиниан, Туреса Микейта, мы сами тупки, а сыну санаси. Помоги все провести в жизни. Алта, это кайки, оттайси мекаата, антон, едам амми. Благослови всех больных, которым ждаются твоей помощи. Kiitän myös pyydämme kaikkien sairaiden puolesta, jotka tarvitsevat sinun apuasi. Прости, помилуй за всех грехи. Siunaa ja anna kaikki meidän syntimme anteeksi. Приведи каждую истинную душу в церковь твою. Ja johdatta jokaisen rehellinen sielusi seurakuntaan. Pysyti viestinä slava. Joukoon kaikista ikuinen kunnia sinulle. Aamen. Aamen. Otetaan tähän laulun esitys. Otetaan yksi kuvia. Yeah.
Nyt annan puheenvuoron veli Hanimirille. Niin, kiitämme taivaallista Isaa tästä pyhästä sabatista, että jälleen saamme olla yhdessä ja tutkia hänen sanansa. Toivon ja rukoukseni on, että Herra siunaisi meille runsain määrin sanansa tänä sabattina ja auttakoon, että se voisi tuoda paljon hedelmiä ikuisuutta varten. Aamen. Nykyään kaikenlaisia mainoksia jaetaan enemmän kuin koskaan kaikissa mahdollisissa tiedotusvälineissä. Jokainen yritys pyrkii tekemään tuotteidensa mainosta mahdollisimman
houkuttelevaa. Tavoitteena on herättää mahdollisimman monien ihmisten kiinnostus ja huomio. Tämän päivän aiheemme on mainonta tai mainokset. Raamatusta löytyy myös erilaisia mainoksia ja kuinka jäämme niitä on erittäin tärkeää. Alkutekstinä luemme Esaien kirjasta luvusta 55 ja ensimmäinen jae. Kuulkaa kaikki janoavaiset, tulkaa veren ääreen, tekin, joilla ei ole rahaa, tulkaa, ostakaa ja syökää. Tulkaa, ostakaa ilman rahatta, ilman hinnatta, viiniä ja maitoa. Niin, tässä on Jumalan kutsu. Jumala kutsuu ihmisiä tulla veden ääreen juoda ilmaiseksi. Tulkaa ostamaan viiniä ja maitoa, tässä on sanottu, kuitenkin ilman rahaa. Mutta miksi sitten sanotaan, että pitää ostaa? Me käsittelemme tämä asia tässä aiheessa. Luemme nyt Markuksen evankeliumissa luvusta 2 ja jae 22. Eikä kukaan laske nuorta viiniä vankoihin nahkaleileihin. Muutoin viini pakahduttaa leilit ja viini menee hukkaan ja leilit turmeltuvat, vaan nuori viini on laskettava uusi leileihin. Näin Jeesus selitti. Hän tuli maan päälle tuomaan uutta viiniä ja se tarkoittaa todellinen pelastava totuus, puhdas totuus. Hän toiseen taivasta, joka ei ole sekoitettu. Se on niin kuin puhdas viini, joka antaa siunauksia niille ihmisille, jotka käyttävät sitä. Viini, joka on vapaa perinteistä ja kaikista vääristä oppeista. Vuorisaarnassa Jeesus esitteli tämän taivallinen viinien uppiat ominaisuudet, kuinka se tekee meistä henkellisesti terveitä. Maidosta me puhumme tässä aiheessa vähän myöhemmin. Ja seuraavassa mainoksessa, joka löytyy Raamatusta, siinä näemme, mihin taivaallinen myyjä haluaa kiinnittää huomiomme. Ja luemme sanalaskuista luvusta 23 ja jae 23. Osta totuutta, älä myy. Osta viisautta, kuria ja ymmärrystä. Niin tästäkin mainitaan ostamisesta, että totuus pitää ostaa. Ja sama asia Raamatun totuus, joka todellinen oppi, joka on lähtöisin taivasta, Jeesus toi sen maan päälle. Ja sitä pitää ostaa, ei älä myy, on sanottu. Tämä todellinen totuus ei saa vaihtaa
ihmisten opetuksella ja perinteillä. Osta viisautta, kuria ja ymmärrystä. Päivällinen viisaus, se on täydellinen viisaus. Se on erilainen kuin ihmisten viisaus. Ja siihen meidän pitää pyrkiä ja siinä pysyä, tutkia Jumalan sanaa. Se on todellinen sana, joka me tarvitsemme. Jeesus sanoi, Johanneksen evankeliumista luemme 8. luku ja 32. jae. Ja te tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Totuus on tekevä teidät vapaiksi, siis jälleen raamatullinen totuus, puhdas totuus. Jos elämme sen mukaan, se totuus, joka ei ole sekoitettu. Mikä jäis? 32. jäi. Siis Johanneksen 8. luku ja 32. jäi. Siis jos elämme puhtaan raamatullisen totuuden mukaan, sekoittumatta mihin inhimilliseen opetukseen, se vapauttaa meidät silloin kaikista vääristä käsityksistä ja kun noudattamme Jumalan lakia, meillä on rauha sydämessä ja olemme elämän tiellä silloin, tie, joka vie taivaaseen. Raamattu esittää aitoa ruokaa, joka ei ole, jossa ei ole haitallisia lisäaineita. Luemme ensimmäinen Pietarista luvusta 2 ja jakeista 2 ja 3. Ja halatkaa niin kuin vastaan syntyneet lapset sanaa väärentämätöntä maitoa, että te sen kautta kasvaisitte pelastukseen, jos olette maistaneet, että Herra on hyvä. Niin halatkaa niin kuin vastaan syntyneet lapset sanan väärentämätöntä maitoa. Apostoli Pietari neuvoo. Tämä maito on, joka meidän tulee käyttää, siis henkilöinen maito, Jumalan sana, puhdas Jumalan sana. Siinä ei ole niitä haitallisia aineita. Se on puhdas, luonnonmukainen ruoka, joka voimme päivittäin syödä. Se vahvistaa meidän vastustuskykymme vääriä opetuksia vastaan. Ja näin me kasvamme henkellisesti. Puhtaan raamatullisen opetuksen kautta Jumala valmistaa meitä ikuisuutta varten. Sen vuoksi meidän pitää syödä tätä ruokaa, juoda tämä puhdas maito. Ja psalmista 34 ja 9 jae on sanottu, maistakaa ja katsokaa, kuinka Herra on hyvä. Autua se mies, joka hänen turvaa. Maistakaa ja katsokaa, kuinka Herra on hyvä. Kuinka me voimme maistaa ja todeta, että Herra on hyvä. Herra on meidän henkilöinen leipämme. Ja kuinka me voimme maistaa tätä leipää. Tämä tarkoittaa rukoilla
henkilökohtaisia kokemuksien puolesta Jumalan kanssa. Elää Jeesuksen kanssa ja olla Jumalan edustajana täällä maan päällä. Näin meillä on sitten tilaisuus maistaa ja katsoa, että Herra on hyvä. Kun rukoilemme hänen suojelusta ja varjelusta joka päivä, jokaisella on niitä kokemuksia, joista me olemme huomanneet, kuinka ihmeellisesti Herra on johdattanut meitä tähän päivään asti ja kuinka monessa vaarallisessa tilanteissa hän on suojellut meidät pahasta ja jopa kuolemastakin. Ja Johanneksen evankeliumista luemme luvusta 6 ja 35. Jeesus sanoi hänelle, minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni, se ei koskaan isoa, ja joka uskoo minun, se ei koskaan jano. Niin, Jeesus selitti, että hän on se leipä, joka tuli taivasta, elämän leipä, josta me vapaasti voimme syödä päivittäin. Se tarkoittaa hänen sanansa. Ja kun pysymme siihen, me kasvamme ja me muutumme Jeesuksen kuvan mukaan. Mitä tämä taivaallisen myyjä, joka tietää erittäin hyvin kaikki meidän tarpeemme, muistuttaa meitä? Me luemme jälleen Johanneksen evankeliumista luvusta 6 ja jae 27. Älkää hankiko sitä ruokaa, joka katoaa, vaan sitä ruokaa, joka pysyy hamman iankaikkiseen elämään ja jonka ihmisen poika on teille antava, sillä hänen on isä Jumala itse sinetinsä painanut. Niin, vapahtajamme neuvoo, että me emme hankisi sellaista ruokaa, joka on katoavainen, vaan sellainen, joka on katoamaton. Eli jälleen hänen sanansa, joka on vapaa kaikista vääristä oppeista. Hänen, tässä on sanottu, hänen taivaallinen isä on laittanut sinetinsä. Jumala on laittanut sinetinsä Jeesuksen päälle ja myös tämän opetuksen päälle, jonka Jeesus toi taivasta maan päälle. Tämä on se ruoka, johon meidän pitäisi pyrkiä. Se ei katoa, se pysyy iankaikkisesti. Vapahtaja sanoi, että taivaan ja maa katoavat, mutta hänen sanansa eivät katoa. Ne pysyvät. Ja kaikki toteutuu, mitä Jeesus on sanonut. Hän on sanonut myös kirjoitettu on. Ei ihminen elää ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Matteuksen 4. luku ja 4. jae. Eli se jokapäiväinen leipä, se antaa meille fyysisiä voimia, että tämä fyysinen elämä sitten jatkuu. Mutta vielä tärkeämpi on se henkilinen ruoka, koska se tuo meidän henkilisen elämämme.
me vahvistumme, niin kuin mainitsin, hengellisesti kasvamme ja samalla valmistumme taivasta varten. Raamattu mainostaa suurta lääkäriä, joka kutsuu kaikki tulemaan hänen klinikkaan paranemaan. Luemme Matteuksen evankeliumista luvusta 11, jakeista 28 ja 29. Tulkaa minun tyköni, kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeni päälleni ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sielullenne. Niin Jeesus kutsuu kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, kaikki saavat tulla hänen luoksensa, tulla hänen klinikkaan, joka tarkoittaa hänen seurakuntansa, missä se on niin kuin sairaala, missä me henkisesti parannamme, kun otamme kaikki hänen tämän taivallisen lääkärin neuvot. Hän antaa meille lääkeitä, hän antaa neuvoja, kuinka meidän tulisi elää täällä maan päällä, että olisimme henkisesti terveitä ja parantuisimme kaikista henkisistä sairauksista. Saisimme taivallisen lepoa ja rauhaa. Ainoastaan tämä suuri lääkäri voi antaa meille todellinen lepoa ja rauhaa. Ja mielenkiintoista on, että tämä lääkäri ei ainoastaan parantaa kaikenlaisia tauteja ja parantumia, parantamattomia sairaita, hän parantaa. Mutta lisäksi hän voi elvyttää myös kuolleita potilaita. Se on mielenkiintoista, että täällä maan päällä ei toista lääkäri ole kuin ainoastaan Jeesus, joka voi herättää myös kuolleita potilaita. Me luemme siitä Johanneksen evankeliumista luvusta 11, jakeista 39, jakeisen 44. Jeesus sanoi, ottakaa kivi pois. Marta huoleen sairas sanoi hänelle, Herra, hän haisee jo, sillä hän on ollut haudassa 4 päivää. Jeesus sanoi hänelle, enkö minä sanonut sinulle, että jos uskoisit, niin sinä näkisit Jumalan kirkkauden. Niin he ottivat kiven pois. Ja Jeesus loi silmänsä ylös ja sanoi, Isä, minä kiitän sinua, että olet minua kuullut. Minä kyllä tiesin, että sinä minua aina kuulet, mutta kansan tähden, joka seisoo tässä ympärillä, minä tämän sanon, että he uskoisivat sinun lähettäneen minut. Ja sen sanottuansa hän huusi suurella äänellä, Lazarus, tule ulos! Ja kuollut tuli ulos, jalat ja kädet siteisiin käärryttyinä. Ja hänen kasvoinsa ympärille oli kääretty liina. Jeesus sanoi heille, päästäkää hänet ja antakaa
hänen mennä. Rakas ystävä, tule tämän suuren lääkärin luo, että parantuisit ja saisit henkellisen elvytyksen. Hän odottaa sinua. Raamatussa kerrotaan myös, kuinka voimme rakentaa kodin, joka kestää pahimmatkin myrskyt ja maanjäristykset. Luemme Matteuksen evankeliumista luvusta 7, jakeista 24 ja 25. Sen tähden on jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tulee ja tekee niiden mukaan, verrattava ymmärtäväiseen miehen, joka huoneensa kalliolle rakensi ja rankan sade lankesi ja virrat tuulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Niin kuinka tärkeää onkaan, että hyväksymme taivaallisen arkkitehdin neuvot. Silloin henkilön kotimme kestää kaikki henkilöiset myrskyt. Tiedämme, että kallio kuvaa Jeesusta, kun rakennamme huoneemme Jeesuksen päälle. Silloin se kestää kaikki kaikenlaiset myrskyt, joka on olemassa. Siis henkilöiset myrskyt ja maanjäristykset, se ei kadu, koska on rakennettu kallion päälle, Jeesuksen päälle. Silloin vapahtaja suojelee ja varjelee meitä uskon tiellä. Mitä muuta taivaallinen arkkitehti muistuttaa meitä apostoli Pietarin kautta? Luemme ensimmäinen Pietarin kirjasta luvusta 2, jakeista 4 ja 5. Ja tulkaa hänen tykönsä, elevän kiven tykö, jonka ihmiset tosin ovat hyljänneet, mutta joka Jumalan edessä on valittu kallis ja rakentukaa itsekin elävinä kivinä henkelliseksi huoneeksi, pyhäksi papistoksi, uhraamaan henkellisiä uhria, jotka Jeesuksen Kristuksen kautta ovat Jumalalle mieluisia. Niin, meillä on kutsu mennä elävän kiven tykö. Eli Jeesuksen Kristuksen tykö. Ja mekin itse olemme henkellisiä kiviä ja apostolin kautta neuvotaan, että meidän pitää rakentua tämän elävän kiven päälle, Jeesuksen päälle. Ja kun teemme sen, näin hengellinen huone sitten tulee valmiiksi sekä yksilönä että seurakuntana meidän uskomme vahvistuu ja me kestämme kaikki vaikeatkin koettelemukset, niitäkin, jotka on meidän edessämme. Ja Jumala pitää huoli meistä. Pyhä Raamattu mainosta suurta myyjä, joka tarjoaa meille
tavaroita omasta maasta. Hän sanoo, minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa tulessa puhdistettua, että rikastuisit ja valkeat vaatet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi, ja silmävoidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit. Ilmestyskirja 3:18. Me tiedämme, että kultaa tulessa puhdistettua kuvaa puhdas totuus, usko ja rakkaus. Taivallinen rakkaus, puhdas rakkaus. Luemme todistuspaikoja useampia. Ensiksi Maranatta-kirjasta sivulta 79. Köyhimmät pystyvät yhtä hyvin kuin rikkaimmatkin saamaan pelastuksen, sillä sitä ei voida lunastaa tämän maailman rikkauksilla. Se saadaan aurilla, kuuliaisuudella, antamalla itsemme Kristukselle, hänen itsensä lunastamana ominaisuutena. Me emme voi ansaita pelastusta, mutta meidän tulee tavoitella sitä kaikesta sydämestä innokkaasti ja kestävästi, aivan kuin tahtoisimme luopua kaikesta maailmassa saadaksemme sen. Ja toinen todistuspaikka luemme, se on käännetty kirjasta Usko, jonka mukaan erään sivulta 306. Uskollinen todistajan neuvot ovat täynnä rohkaisua ja lohdutusta. Seurakunnat voivat edelleen hankkia totuuden, uskon, rakkauden, kultaa ja rikastua taivallisella aarteella. Eli me voimme tulla rikkaiksi uskossa, Jeesuksen uskossa. Ja uskoo samalla tavalla, niin kuin vapahtajamme täällä maan päällä olessaan. Hänellä oli täydellinen usko taivallisen Isään. Hän luotti häneen kuolemaan asti, ja näin meidänkin tulee tehdä. Valkoinen puku, se kuvaa Kristuksen vankuskaus. Ja luemme kirjasta Koko sydämestä käännetty teksti on sivulta 378. Ihmiset, jotka hyväksyvät Kristuksen henkilökohtaiseksi vapahtajakseen, ovat kuuliaisia hänen tahdolleen. He seuraavat hänen polkuaan. He panevat syntinsä hänen päälleen ja ottavat vastaan Kristuksen vankuskauden iloiten siitä. He tietävät, mitä juhlallisen puvun saaminen tarkoittaa. Joka uskoo poikaan, hänellä on iankaikkinen elämä. Ja vielä toinen paikka. Revue Antérieure 19.7.1892.
Meissä ei ole mitään, mikä voisi pukea sielumme niin, ettei sen alastomuutta näy. Meidän on saatava vankuskauden viitta, kudottu taivaan kangaspuulla, Kristuksen vankuskauden tahraton viitta. Eli Kristuksen vankuskaus kuvaa hänen tahraton luonteensa, joka pitää tulla meille omaksi. Se on se valkoinen puku, jonka meidän pitää saada. Ja se pitää olla meidän päällemme, että pääsisimme kerran taivaaseen. Ja Silma Voide vielä, taivallinen kauppias, neuvoo meitä. Ottaa häneltä Silma Voide, se kuvaa Pyhää Henkeä. Luemme Revyn Herald 20. helmikuuta 1902. Herätyksen ja puhdistautuminen tulee tapahtua Pyhän Hengen ohjauksessa. Herätys ja puhdistautuminen ovat eri asioita. Herätys tarkoittaa henkellisen elämän uudistumista, mielen ja sydämen kykyjen eroittamista, ylösnousemusta henkellisestä kuolemasta. Puhdistautuminen tarkoittaa uudelleen järjestää ajatusten ja teorioiden ja tapojen muutosta. Puhdistautuminen ei tuoda vankuskauden hyviä hedelmiä, ellei siihen liitty uudesti syntyminen, jonka henki voi saada aikaan. Herätyksen ja puhdistautuminen pitää täyttää niille määrätty työ. Ja tässä työssä niiden on täydennettävä toisiaan. Pyhä Raamattu ylistää ikuista Jumalan valtakuntaa, jossa vallitsee iankaikkinen sopusointu ja rauha. Ja mikä tärkeintä on, että universumi Herra antaa jokaiselle ihmiselle mahdollisuuden tulla hänen valtakuntansa kansalaiseksi. Siis jokaiselle ihmiselle annetaan tilaisuuteen hankkia tämä mahdollisuuteen tulla taivaan valtakuntaan kansalaiseksi. Me luemme Johanneksen evankeliumista luvusta 17 ja jae 24. Isä, minä tahdon, että missä minä olen, siellä nekin, jotka sinä olet minulle antanut, olisivat minun kanssani, että he näkisivät minun kirkkauteni, jonka sinä olet minulle antanut, koska olet rakastanut minua jo ennen maailman perustamisesta. Tämä Jeesuksen rukous täyttyy. Hän saa kaikki, jonka Jumala on antanut hänelle, kerran nähdä kaikki heitä taivaan valtakunnassa. Silloin hänellä on suuri ilo. Ja kaikille, jotka pääsevät sinne, on suuri ilo. Luemme vielä Filippilaisten kirjasta luvusta 4 ja 19 jae. Mutta minun Jumalani on
kirkkautensa mukaisesti täyttävä kaikki teidän tarpeenne kirkkaudessa, Kristuksessa, Jeesuksessa. Tällainen lupaus Jumala antaa. Hän täyttää kaikki meidän tarpeemme. Hän tietää, mitä me tarvitsemme. Vielä parempi hän tietää, kun me itse tiedämme. Ja luottakamme Jumalaan. Tartukamme Jeesuksen käteen. Hän haluaa viedä meidät taivaalliseen kotiin. Palvelkamme häntä uskollisesti. Ottakamme vastaan kaikki nämä neuvot, mainokset, jotka on mainittu Raamatussa. Ottakamme kaikki käytäntöön, että tulisimme rikkaiksi ja valmistuisimme taivasta varten. Tämä on toivon ja rukoukseni. Aamen. Kiitämme Jumalaa näistä sanoista ja kiitos veli Vladimirille. Ja tahdomme päättää sitten yhteiseen lauluun 607. 607. Tahdon vielä polvistua veli Vladimirin johdolla. Meidän rakas taivaallinen pyhä isämme,
kunnioitusta tuntien vapahtajamme nimessä tulemme sinun eteesi. Haluamme kiittää tästä pyhästä sapatista. Kiitämme Herra etuoikeudesta, että saimme tulla yhteen sinua palvelemaan. Kiitos Herra armon ajasta. Kiitos ihanasta totuudestasi. Kiitos, että olet kutsunut meitä uskon tielle, joka vie taivaaseen. Siunaa Herra jokaista ja anna jokaiselle hänen tarpeensa mukaan. Muista meisi rukous pyynnöt. Siunaa Herra tulevaan rukousviikkoon ja rukoukset, jotka pidetään. Auta, että kaikki tapahtuisi sinun kunniaksi. Siunaa tänään läksyt, jotka tutkimme. Siunaa myös tämä aihe, mitä äsken kuulimme. On ne kaikki sanat meidän mielemme ja sydämemme. Auta Herra, että voisimme kulkea edelleen kaidalla tiellä elämämme loppuun asti. Auta, että pysyisimme luojana uskon tielle ja rakentuisimme kallion päälle, joka sinä itse, rakas Jeesus, olet. Suojele ja vaarille jokaista meistä. Ole myös totuutta etsivien kanssa ja johdattaa Herra uusia sieluja aihalle tielle, että vielä paljon ihmisiä tulisivat pelastuksen tielle ja saisivat kerran olla myös taivan kodissa. Mitä väärin olemme tehneet, pyydämme, anna meille anteeksi, puhdista meitä kaikista synneistä. Tätä kaikkea me pyydämme ja kiitämme Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Haluamme vielä 424 ja saamme Herran siunauksen. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu Aaronille ja hänen pojillensa ja sano, siunatessanne israelilaisia, sanokaa heille, Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäkoon kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Aamen. Aamen.
Jumalan palvelus on päättynyt ja siunattu loppusapattia kaikille. Mutta viikko.